Okei, te olitte meidän nuorisopalvelun balassisti essikoulutuksessa tuossa äsken ja jäikö mitään käteen? No, kyllä. Siitä vähän silleen, että tiedän, että jos rupeaa joku asia esimerkiksi stressaamaan, niin sitten tiedän, mitä tehdä. Joo, näin. Kyllä. Mitäs kaverilla? No, tosi rauhallista meillä on. Joo, joo. Olisiko pitänyt olla enemmän actionia? Ei. Se levollisuus on ihan hyvä, hyvä asia, joo. Miten onko teidän mielestä tämmöistä stressiasioista tarpeellista puhua koululla? No on se silleen, ainakin mulle se oli silleen tarpeellista, koska mä justin kouluasioista stressaa ja ihmissuhteistakin joskus. Joo. Näin niin, on ihan hyvä tietää. Kyllä. Pystyy sitä stressiä välttämään. Juu, tässä on. No, toi on vähän niinku kaikille tosi hyvä, kun saa purkaa vähän ressiä. Juu. Mikä oli koulutuksessa parasta? Mikä jäi niinku mieleen? Toi, kun sai maata. Samat. Olla vaan. Joo. Ja saadaan muuta. Juu. Okei. Haluatko paljastaa, mikä täällä itsellä on semmoset stressaavat asiat? Eniten semmosia. No justiin kokeisiin lukeminen ja sitten ihmissuhteet ja nyt sitten kun on tosiaan kevät ja meillä yselläkin on kaiken näköistä, niin menee paljon rahaa ja aikaa ja näin. Joo. Joo, toi aika menee vähän tiukille arkipäivinä, niin vähän tulee kiirettä lukea kokeisiin. Tässä on jotenkin tasapainossa ajankäytön kanssa. Olla semmoinen agrapaatti, että onnistuu. Mikä auttaa jaksaa sitten vastaavasti? Ja vähän käytiin tietysti tässä tunnilla jo, mutta kertauksen vuoksi. Mitä sulla on? No, kaverit ja perhe ja sitten jotkut sellaiset ihan pienetkin osat voi silleen saada paljon iloisemmaksi. Ei ole mitään ihmeellisiä taikatemppuja, että siis pienet ilot. Joo, kaverit ja perhe ja kaikki hauskat asiat. Kyllä. Joo. Hei, yksi hauska asia tästä illalla toi meidän naukunjouka, että tervetuloa kello 18 sinne. Joo, pitää katsoa. Kiitos.